kävely jatkuu. Kiva, että olet mukana kävelemässä yhdessä. Vaikka oikeastaan mä tarkoituksella kävelen yksin. Mä ajattelin, että yksin kävelyssä on oma viehätyksensä, mutta tää tubettaminen samalla on vähän niin kuin välimuoto. Toisaalta on yhdessä ja toisaalta yksin. Mä jäin miettimään, että minkä viestin mä annoin sillä mun avausraidalla, jossa mä puhuin askelmääristä ja miljoonista askeleista, että saiko siitä sen kuvan, että kävely on mulle jonkunlainen suoritus ja että kiittäminenkin olisi joku suoritus. Se ei suinkaan ollut mun tarkoitukseni, päinvastoin mä ehkä tällä luonnossa kävelyllä haen jonkunlaista irtiottoa nimenomaan suorittamisesta. Mä luen rinnakkain pariakin kirjaa tällä hetkellä, jotka käsittelee luonnossa liikkumista ja sen hyötyjä ja kävelyä. Ja pohdin niin kuin monelta kantilta sitä, että millä tavalla kävely on hyödyllistä. Se on tietysti hyödyllistä liikunnan kannalta ja mielen kannalta ja tulee mikrobeja ja kaikkea. Ja sitten siinä on monia ulottuvuuksia, mutta on eri tapoja kävellä ja mä tajusin, että niitä on ainakin 3. Yksi on tietysti se, että kävelemällä pääsee johonkin sellaiseen hetken tarttumistilaan. Mä oon sitä vuosia yrittänyt opetella hetken tarttumista. Mä oon aika kovapäinen, mulle se ei ole helppoa. Mä oon välillä vähän semmonen multitaskaaja ja yritän tehdä monta asiaa yhtä aikaa enkä tee mitään kunnolla. Toisena hetkenä mä taas pysähdyn sitten ja saatan vaipua suorastaan apaattiseenkin mielentilaan. Mutta esimerkiksi tänä aamuna, kun mä lähdin kotoa kävelemään 70 metrin matka parkkipaikalle autolle, niin onnistuin hetkeksi tarttumaan siihen tilanteeseen. Haistelin tätä raikasta syysilmaa ja katselin kaunista auringonpaistetta. Unohdin, mistä olin tulossa, unohdin kodin, josta juuri lähdin, unohdin auton, johon olin matkalla ja olin vaan läsnä siinä hetkessä. Mutta sitten kun tulin autolle ja huomasin, että auton avain oli unohtunut eteiseen ja palasin sitä hakemaan. Ja kun olin sen saman matkan uudestaan, niin mä tajusin, että nyt mä suoritan. Nyt mä olen matkalla paikasta A paikkaan B. Nyt tää kävely on vaan väline, että mä pääsen tonne autolle. Äsken ei ollut niin. Äsken mä olin läsnä. Äsken mä nautin siitä, että mä saan kävellä sen tutun matkan siitä talon edestä, katsella niitä puita ja haistella sitä ilmaa. Ja se oli osoitus siitä, että hyvinkin lyhyellä matkalla se on mahdollista. Ja sitä voi varmaan opetella. Ja yritän opetella sitä tässä teidän kanssa. Että kävely ei olisi vaan suorittamista, vaan hetkeen tarttumista. Mutta sitten mä tajusin, että on myös ainakin 3. vielä kävelyn muoto. Ja se on tämmöinen ajattelukävely, jota mä ehkä tässä myöskin haen. Jossa kävely on väline ajattelun vilkastuttamiseen. Mä harrastan sitä kotona sisätiloissakin aika usein. Mä saatan esimerkiksi katsoa jonkun mielenkiintoisen videopätkän, joka herättää uusia ajatuksia. Ja sitten mä huomaan, että siinä kun mä lähden miettimään asiaa sen videon jälkeen, niin mä oon huomaamatta noussut siitä tuolista ja kävellyt ympäri kämppää. Ja ehkä pohtinut puoliääneen sitä asiaa itsekseni puhuen, mikä varmaan näyttäisi hullulta, jos joku kattelisi sitä kärpäsenä katossa. Mutta siis se, että mä lähden vaistomaisesti liikkeelle, kun ajatusprosessi käynnistyy, se kertoo jotain siitä, että kävelyn ja ajattelun välillä on tämmöinen yhteys. Ja kävely voi auttaa ajattelemaan. Ja se on myöskin mulla yhtenä ajatuksena tässä, että ehkä mun pohdiskeluissa on enemmän tolkkua, jos mä ajattelen kävellessäni, kuin se, että mä istun kirjoituspöydän ääressä ja kirjoittelen siellä jotain blogia, mikä sekin voi olla ihan hyödyllistä, mutta tässä tää tulee enemmän niin kuin reaaliajassa tämä ajattelu ja niin kuin raakana ja ehkä aidompana. Eli on ainakin nämä 3 kävelyn muotoa. Kävely voi olla väline pääsemiseksi paikasta A paikkaan B. Se voi olla
kyky irtaantua kaikesta suorittamisesta. Tai sitten se voi olla tämä välimuoto, väline ajatteluun. Ja ajattelu itsessään sitten voi olla väline johonkin muuhun. Ja se on sitten eri kysymys, että miksi pitää ajatella ja pitääkö aina ajatella vai pitäisikö joskus olla vaan ajattelematta ja tarttua hetkeen. Olla vaan läsnä. Sitäkin varmasti tarvitaan. Mutta tietysti siitä tulisi aika tylsä video, jos mä vaan istuisin jossakin ja kattelisin jotain maisemaa. Sitten voi yhtä hyvin katsoa jotain still-kuvaa. Että kyllä siihen tarvitaan tämä ajattelun ja pohdiskelun ulottuvuus. Ja sitä haluan teille tässä jakaa. Kiva, että jaksat kulkea mukana. Ja tosiaan pidetään se kiitosmieli. Sitä yritän tässä itselleni hokea, että mulla usein ajattelu kääntyy semmoisen negatiiviseen suuntaan, kun itsekseni pohdiskelen. Ja ajattelin, että ajatus siitä, että jalat kiittää, niin se voisi auttaa pitämään semmoisen positiivisen näkökulman.